Sä katsot viinisuositus 2.0, mun nimi Ilkka Sireen ja nyt on aika uuden viinisuosituksen. Tällä hetkellä ollaan Andalusian auringon alla Etelä-Espanjassa Jerezin alueella, missä tulee maailman kuulut väkevät sherry-viinit. Ja tämän viikon viinisuosituksen mä voisinkin suositella teille tämmöistä sherry-tyyliä nimeltä Manzanilla. Jerezin alueella on muutamia eri kaupunkeja ja kyliä, minkä alueelta tulee eri tyylisiä sherry-viinejä. Ja tämä kyseinen Manzanilla-tyyli tulee semmoista kaupungin ympäriltä kuin San Lucar de Barrameda, joka on Jerezin kaupungista aavistuksen verran länteenpäin. Se on lähempänä Rantsua. Se on tämmöisen joen kuin Guadalquivir. Voi olla, että mä lausun tämän ihan väärin. Guadalquivir joen suussa. Ja tää tulee yleensä sieltä mereltä päin tämmönen Poniente-niminen tuuli. Täällä Jerezin alueella on kaksi valitsevaa tuulta, Poniente lännestä ja Levante idästä. Ja tällä hetkellä itse asiassa, nyt kun mä oon täällä, niin täällä on tää Levante-tuuli, joka tulee idästä, tuo lämmintä kuivaa ilmaa. Nyt on lokakuu ja täällä on 30 astetta, mikä on suhteellisen päräyttävää, jos näin voit sanoa. Mut kuitenkin tää Poniente-tuuli vaikuttaa tähän Manzanilla sherryyn omalla tavallaan, kun se on viileempi, kosteempi ilmasto siellä, niin se vaikuttaa siihen kypsytykseen, siihen hiivasakkaan, mikä siinä sherryn päällä on. Oli miten oli, käykää poistamassa pullon Manzanillaa Alkosta, puolikkaat pullot ei maksa paljon ja kokeilkaa avoimin mielin. Sherry ei aina välttämättä ole kaikista helpoin viinityyli, mutta mä lupaan, että jos teillä on kärsivällisyyttä kokeilla useampia sherryjä, niin te varmasti löydätte eri tyylejä, mistä tykkäätte. Se on gastronomisesti tosi mielenkiintoinen, käy monenlaisten eri ruokien kanssa aperatiivina sun muuta. Anyways, pistäkää kommentti alapuolella, käykää testaamassa. Ei muuta kuin ensi viikkoa seuraavaan viinisuositukseen. Morjens!